kiirehdin, kun vain. Vaimo tuli poikien kanssa kauppareissut meidän autolla. Jätti auton tuohon talli eteen. Otti takapenkiltä pari ruokakassia ja käveli sen jälkeen niiden kanssa tuonne sisälle. Ajo, talli on vielä läpi, että ryminä kävi vaan ja siinä se. Historian suurin taistelu rakkauden tähden. We will be together in this world or the next. Legenda, joka herää eloon. Immortality, it's yours! Kevään suurin seikkailu elokuvateattereissa. Troija, Wolfgang Petersen elokuva. Kehykset, yksiteholinssit, kotelo ja vakuutus. 99 euroa. Nissen ilosilmälle. Kato. Muhkeat Baden pehmustemallit ovat tulleet. Sotkassa on aivan uusi kesämallista. Onpa trendikästä ja hyvännäköistä kuosta. Kuulin juuri, minkä hintaisia ne ovat. Älä, kerro heti. 14 euroa pehmusta. Ihan totta. On ja vain Sotkasta. Päivää! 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 Onkohan nyt ihan varmasti oikeassa paikassa? Kyllä. Tämä on tietoliikennekortin esittelytilaisuus. Mitäkään varten te halusitte esitellä sitä täällä? Paikka on valittu sattumanvaraisesti. Niin, sehän olisi voinut olla mikä tahansa muukin. Sillä tämä tietoliikennekortti mahdollistaa langattoman internetin käytön kaikkialla. Totta tosiaan. Ajatelkaa, mitkä etätyön mahdollisuudet. Mm-hmm. Sokeria. Juu, kiitos. Nyt Nissaniltä myös monitehopaketti. Kehykset, monitehollinssit, kotelo ja silmälasivakuutus 199. Nissaniltä. Menestysromaaniin pohjautuva Oscar-ehdokas. Be om ursäkt. Aldrig i livet. Kunde betrakta dig som utmanad. Det finns bara ett ord för sådana som du. Och det är ondska. Pahuus. Nyt DVD:nä ja videona. Otimme oppia asiantuntijoilta. Uusi Pringles Dippers. Kuin luotu Pringles dippikastikkeita varten. Kauhaise reilusti makua dippauksen muotoillulla perunalastulla. Uusi Pringles Dippers ja uudet dippikastikkeet. Mä olen Olli. Mä olen onnellinen mies. Lissun kanssa tienataan reilu 3000 euroa kuussa. Lissu laski, että elämän aikana se tekee melkein 2 miljoonaa euroa. Ja silti tuntui, ettei mitään jää käteen. No, me oltais voitu jatkaa samaa rataa. Tai alkaa pistää rahaa syrjään. Nyt säästetään 50 euroa kuussa. Tekee muuten alle 2 euroa päivässä. Ja mistään ei ole tarvinnut luopua. Jos kerran aika on rahaa, niin pitkä aika on paljon rahaa. Me kun halutaan olla onnellisia nyt ja tulevaisuudessa.